Sofi Rekonomista taas ja nyt on jotain vitun outoa. Me messagaan tällä hetkellä 10 yöllä. Näille tyypeille. Ihan randomilla niinku silleen, me laitetaan ihan tyhjä palkki tänne niin meidän messageihin jollekin tyypille. Ja sitten se saa jonkun random messagen. Niin kun mä oon laittanut jollekin tyypille hello, do you have any wild balls for purchase? Niin se on aika helvetin hauskaa. Okei, mä laitan message MSGDO. Sitten I like pie. Okei, ja sitten vaikka kallomies. Kallo. Noi. Ei, se on... Okei, sillä ei joo, okei. Ja sä että... laitetaan... Mikä se on TV? 577. 577. Mä otan sille joku naama. Ei älöti. Villi. Mä laitan Villi niin suoraan. Ei älöti. Miau! Mitä sä laitoit? Tää Deondre. Tähän tuli, että I'm making Java. Se on silleen, what? Mä otan Martille. 7. Oi vittu. MR Koki. Keke. Follow me, I have X-rays. MR bling bling. Ei tätä tuli, where is the volume control? Solid. Solid 2,9/10. Oi vittu. Mikä tyyppi meni on PKMN. PKMN. Close your eyes to sleep. Okei, hetkinen, ketä tässä on vielä? Mä oon käyttänyt Williamin. Entä... Mä otan Kokopuffin. Hashtag swag! Tätä tyyppiä kukaan ei ottanut. Okei, Oskartali. Hashtag. Mä otan vaan vitus hashtagsit aikaa tuossa oikein enää. Pigehau. Somebody poisoned the waterhole. Zapstorm. Forking Chunalon. Fladdermus. Fira, mä löysin häkkeri. Tuu tänne Dominatin kohdalle. Mä löysin häkkeri. Tuu äkki tänne Dominatin kohdalle. Dominatin. Oota, mä oon tulossa. Hetkinen, no, onks mä... come here. Please. Come! Mä otan siis Dominatin kohdalla täällä vai? Kato. Ei. Jääp. Hei, ota. Ei se ehkä se, vaan... Siis... se tarkoittanut sua, okei. Okay. Siis message... Hetken, ketä täällä alkaa? MSG... Mikä se tyyppi? Jep, postautos. MSG post. Do you talk to strangers? I have candy if it helps. Kivier. Sitten laitan siihen naama. Hugo. How do you play Minecraft? Blockmasters. There's a snake in my boots. Hashtag swag. What the fuck? Genius bacon. Okay, MSG in V. I have a chicken! Juju. Cheese is a cheese and cheese. Steak. Kesäks bye. Okei, se oli siinä tästä. Mä en saata paljon ihmisiä niinku sanomaan mitä helvettiä, mutta ei se haittaa, tää oli jotenkin hauska meille. Mutta hei, se olis moro, kiitti. Tuo oli siinä. Kiitos, kun katsoitte.